No niin, terve, meikäläisen nimi on Jontulux ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä videon aiheena on, että armeijan asioihin liittyviä ei saa keskustella livessä. Et joo. Ei saa keskustella. Jos keskustelee, niin mä bännän sen tyypin, joka keskustelee armeijan liittyviä asioita, koska mua ei kiinnosta armeijan asia. Kaittakaa Jonnet ymmärtää. En mua kiinnosta. Jos olis armeijan ihminen, niin tää sitten ole. Älä mulle tuu puhumaan armeijan asioihin juttuihin. Mua ei kiinnosta. Jos sä haluut olla silleen, että ei joudu jäähylle, niin sun pitää lopettaa se armeijan höpöttely. Mua ei vaan kiinnosta. Ja se ei ole teidän ongelma se, että miksi mä en ole käynyt armeijaa. Että joo. Kyllä. Se ei ole teidän ongelma, että miksi mä en ole käynyt armeijaa. Mä en tuu sitä kertomaan sitä syytä, että miksi. Mulla on siinä omat syyni. Mä en vaan halua sitä paljastaa täällä. Mä pelän sitä, että jos mä paljastan, niin sitten rupeaa enemmän kiusaamaan minua sillä. Sen takia. Jotkut saadaan puhua mitä vaan, jos ne kerran haluaa. Voi. Mulla on tippunut kaninin kastiketta tonne lattialle. Että joo, koittakaa Jonnet ymmärtää, että se ei ole sinun päätettävistä se, että käykö armeijaa vai ei. Se on oma, ihan oma päätös se. Kukaan ei saa määräitä minua. Menenkö armeija vai en? Se on jo oma päätös. Että joo. Se on jo, ei oo päätös. Että meneekö armeija vai ei. Kyllä. Se on oma päätös ja oma syy, miksi mä emme. Armeijaa, että joo, se on moro.